3 syöttöä siihen päälle ja erittäin tärkeä kaveri IFK:lle etenkin erikoistilanteissa. Forsell linjan taakse. Tässä tulee Kangaskolkan paikka. Kangaskolka kääntyy keskustan puolelle ja pallo oikealta ohi. Alapuolella Trafford saakin pallon. Keskustaan Byyskatta. Byyskatta linjan taakse. Forsell. Forsell pääsee keskustan puolelle ja laukoo. Menee keskelle, mutta silti Janne Korho. Tästä saattaa tulla ihan mitä tahansa. Tästä pallo ilman, se tulee matalana ja aivan maalin edustalta Kristian Kojola pääsee. Niskala ja pallo menee aina Lyskille, saattaa Lyski ei tee maalia. Hilska lyhyellä. Dubrovic ja nyt tulee paikkaa. Laukaus päin Simon Nurmen. Forsell, nyt on Forsellilla paikka vasemmalla jalalla. Laukaus lähtee, Nieminen blokkaa. Pallo uudestaan boksiin, nyt on paikka. Aleksei Kangaskolka, IFK johtaa 1-0. Aleksei Kangaskolkalle tällä kaudella 6. noteraus maalintekijä tilastoon. Siinä tilanne uudestaan. Kangaskolka pääsee aivan vapaasta. Oletti ilmeisesti itse olevansa paitsiossa. Musu saa pitkän pallon haltuunsa keskustassa, tulee Markkanen laukoo! Ja miehen uran ensimmäinen liigamaali vasta toisessa liigaottelussa. Salama vastaus Jyväskylän jalkapallokin vielä alaspäin Kojolalle ja IFK kierrättää. Kojola linjan taakse, siellä on Niskala Forsell! Loistava paikka, mutta aivan loistava torjunta Janne Korhoselta. Ja mitä rankkarialueella tulee. Kulmapotkutilanteiden yhteydessä Nieminen Dubrovic! Ja häkki. Erikoistilanteesta JJK rokottaa. Innanen laukoo kohti takakulmaa, ei mene paljon ohi. Ja Simon Nurmelkkanen varmasti kovalla itseluottamuksella kelpaa nyt yrittää hienompaakin kuviota, kun 2 maalia on jo tehtynä. Forsell, nyt olisi tilaa, Byyskatta. Värttytarja laidalla, nyt liikkuu pallo vaihteeksi hienosti Forsell! Petteri Forsell jälleen maalin tekijänä ja mies juhlistaa osumaansa sellaisella 80 metrin juoksulla. Kauden 8. liigamaali Petteri Forsellille. Oikeastaan ensimmäinen kunnon kontrolloitu, organisoitu hyökkäys IFK:lta. Petteri Forsell saa pallon. Ensin Byyskatta, sen jälkeen Värttö. Sen jälkeen vielä yksi kosketus Wiklefiltä. Forsell on paikalla. Pallo varmasti korvilla. Voi verrata siihen, että Maarianhaminassa asuu 11 000 ihmistä. Trafford taka-alueelle vaarallinen pallo Ekali ja pusku menee yli. Siinä oli kyllä 2 Ekhalilta pidempääkin mies. Forsell, hieno pallo linjan taakse, Kangaskolkalla avopaikka ja Kangaskolka tekee illan toisensa. IFK johtaa 3-2 maalintekijänä taas kerran Aleksei Kangaskolka syöttäjänä Petteri Forsell. Loistava pallo linjan taakse, Horki Van Gelheren on tahansa. Forsell. Taka-alueelle ja tolppa! Niskala, pallo Ekalille. Ekalin keskitys palloilla rankkarialueella. Forsell ajoitu pienen kulman, tulee keskustan puolelle. Takaviistoon Lysk. Gelherenillä vaikeuksia päättää, kumpi pelaa palloa eteenpäin. Tuomasen nosto ei mene omille. Kakkospallo Van Gelherenille. Ja nyt on linjan takana Markkanen. Tuleeko tästä peräti hattu? Markkanen! Kyllä! Aivan käsittämätön ilta. JJK:n oma. Ekali. Häneltä pallo uudestaan boksiin ja tämän pitäisi olla Korhosen pallo. Sitä se myös on. Viimeisiä saumoja tänään ja Mikko Innanen lähtee pallon perään. Innanen pääsee läpi. Ja tekeekö Innanen vielä maalin? Ei Nurmelta loistava torjunta.
potku kuitenkin, mutta